panin mä aitaa maalaan ja jotain skaalaa laulan ja mietin, onks joku laulanut näin ennenkin. Sitten kurmee pastaa keitän ja tsipit heitän päälle ja mietin, onks joku soittanut tän ennenkin. Haluu tehdä itsestäni numeroa. Käytän tätä aihiota korkeintaan demoon, koska kappale tää liian monen musapoliisin kehoon. Liikaa muuta biisiltä jo nyt kuulostaa. Mikä pahinta on kertosään vasta tulossa. Siinä kohtaa lupa yrittää kyllä tehdä tulosta, ettei tietäväiset kaverini mua sentään ulosta Facebookistaan. Miks kaiken pitäis olla joskus parempi ois pitää turpaki. Muiden kopioiminen tuo vain toteen myöskin sen, vaikutteet on malli ihmisyyden. Kansanopiston taidekurssilla kivan savesta muotoilin, mut onks muotoillut joskus jotain ennenkin? Kerkele. Kotibileissä samaa fetaa, tomaattia suuni tungin, mut onks joku syönyt tätä jossain jo ennenkin? Varmaan aika monikin kautta. Eiks tää nyt tarjolla mitään eksoottista oo? Meikäläinen halus syödä kyllä jotain buenoo. En kestä jos mun tuontiipat ja loppuu ja huonoo. Bissee pitäis juoda teidän kans. Mut mistä sitten pitäis enää inspiroituu? Jos pahuusit appat iskelmätty hoituu, tää luova kausi vielä turmioks mun koituu. Koska mä en jektestä kuunnella. Koska kaiken pitäis olla niin saatanan uniikki, pitäiskö jo pistää pianon kansikin? Lopettaa juominen, ekoille tilan suominen, sitten koittaa voiskin parempi huominen. Mut miks sen pitäis olla niin, että jotain uniikkiin pitäis keksi, kun dikkailla voitte meitsi. Muiden apinoiminen ja viisastellen kapinoiminen kertoo musiikki on meille itseisarvoinen. Tää juttukaan ei kyllä taida olla mun. Vai onks? No tää riffi ainakin on jumalauta!